Juha-Pekka Kaata ja miltä se on tuntunut paluu kotikaupunkiin ja kasvattaa seuraa, minkälainen kesä takana? No viime kausi päättyi sillä onnille, että saatiin pelata pitkälle kevääseen, että siinä huhtikuun loppuun asti painettiin täysillä ja sit siinä oli kaikenlaista voitojuhlaa ja huumaa seuraavat viikot ja siinä ehti muutama viikon olla täällä Kärppien mukana ennen kuin jäätiin 6 viikon omatoimisjaksolle ja siinä tietenkin sitten koitti saada vähän ajatuksia pois tästä hallielämästä ja käydä ehkä muutama ulkomaanreissukin siinä ja valmistautua tähän kauteen, että nyt elokuuta mennään, niin nyt kiristetään koko ajan vähän ruuvia siihen, että ollaan syyskuussa valmiita. Minkälainen oli omatoiminen jakso esimerkiksi, mitä painotit harjoittelussa? No kyllä siinä kesällä on kuitenkin vähän enemmän mahdollisuuksia vetää koviakin punttireinejä ja näin poispäin. Et kauan aikana on niin paljon pelejä ja reissuja, että siinä pitää enemmän olla sen palautumisen kanssa huolella. Mutta niin kuin joka kesä tähän aiemmin, että et keskitytään voimaa ja ehkä semmoisia juttuja, mitä kauan aikana ei voi tehdä. Miltäs tämä nyt olette ollut jäällä muutaman viikon ja vähän pelejäkin, Nordicin pelejä takana. Miltä Kärppien rosteri tai miltä joukkue tuntuu, että rosterihan voi monesti olla vaikka minkälainen, mutta miltä joukkue tuntuu sun mielestä? No kyllä meillä on siinä mielessä hyvä suunta, vaikka ei voittoja ole tullut, mutta ei meillä peliaika, tai niin kuin varsinainen peliaika tappioitakaan ole hirveästi, mutta niin me ollaan oikeaan suuntaan menossa ja meidän pitää nähdä se juttu, että 15.9. kun alkaa SM-liiga, että me nousujohteisesti tehdään tätä hommaa eteenpäin ja nähdään niitä asioita, mitä pitää kehittää ja sitten seuraavan pelin taas paneutua niihin enemmän ja mä näen, että me ollaan oikealla tiellä. No avaa vähän faneille ja katsojille, minkälainen, mikä on sun rooli, ketä on ketjukavereina, onko tullut YV-aikaa, miltä vaikuttaa tällä hetkellä? No tässä nyt on ketjutkin vähän elänyt niin joka kentässä, että mullakin on huomiseen peliinkin tulee uusi laituripari ja nyt on muutama eri laituri käynyt siinä, että niin vielä haetaan oikeita koostumuksia ja kahdella ylivoimakentällä ollaan menty pääsääntöisesti tässä nämä harjoituspelit ja toissa ollaan mukana ja pyritään siihen vahvaan hyökkäyspeliin, mikä on kuitenkin itsellä ollut tässä viime vuodet roolina, että tuskin se sitä hirveästi muuttuu. No, kuten itsekin sanoit, niin viime kevät meni pitkälle ja Nordforsin tuotteet oli tietoni mukaan aika vahvastikin esillä siellä vanhassa seurassa ja käytitte Extremea ainakin aika paljon. Käytitkö itse sitä tai muita Nordforsin tuotteita ja minkälaisia kokemuksia oli? Kevät oli kuitenkin aika raskas. No joo, kyllä se oli aika raskas. Totta kai sitä tuli käytettyä ja kyllä siellä suuri osa käytti niitä. Että siellä oli purkit tyhjänä harva se päivä ja huoltajat joutui roudaan uusia purkkeja koppiin, että niin meilläkin oli semmoinen playoff taivalla, että meillä oli 7 peliä Jokereita vastaan heti kärkeen ja siinä oli yksi päivä huili ja sitten oli viikkoa viisi peliä välieriä, että siinä oli jotain hallijuttuja siinä, että jouttiin vetää sen takia niin tiiviseen tahtiin, niin kyllähän ne tämmöiset palautumisten välipäivän jutut, että teet ne fiksusti ja oikein, niin ne astuu iso rooli ja mä näen, että se oli yksi syy siihen, että me jaksettiin painaa ihan loppuun asti. Huomasitko pelien lopussa itse niin kuin eroa, vaikka niin kuin sitten sellaiseen tilanteeseen, kun et ole käyttänyt Extremea, että oliko jalka virkeämpi, toimiko kädet ja pää paremmin? No kyllä, siinä tuntuu tietenkin silloin, kun runkosarjassa oli harvakseltaan pelejä, niin ehkä tullut niin paljon tai niin paneuduttua siihen palautumiseen ja ottelujen valmistautumiseen kuin playoffeissa. Ja niin en mä siinä nähnyt, vaikka tiivis tahti oli, niin kyllä hyvin jakso pitää sen tason, mitä pidemmälle meni playoffit. Että kyllä mä näin, että siitä hyöty oli. No nyt te on Kärppien kanssa ja Kärppien ja Nordforsin yhteistyön ansiosta mahdollisuus käyttää tuotteita melkein rajattomasti ja seuranne pelaajille tarjoaa. Kuinka tärkeänä tai miltä susta tuntuu, että pitäisikö seuran enemmän panostaa tällaiseen ravintoon ja ikään kuin oheistoimintoon, vaikka ne on oikeasti valmentautumisen ja valmentamisen ydintoimintoja, tämmöistä ravintoa ja palautuminen. Että onko se pelaajalle minkälainen viesti seuralta esimerkiksi, että näin panostetaan? No kyllähän se tuo semmoisen NS-ammattimaisen leiman myös organisaatio, että kaikki kivet käännetään, että oltaisiin mahdollisimman virkeänä peleissä ja näin poispäin. Että, niin
Mutta nyt näyttää ihan hyvältä tilanne. Mun mielestä se on nyt yleistymässä täällä Suomessa nämä palautusjutut ja näin poispäin. Että tuota, niin totta kai se on positiivinen signaali seuraajaholta, että hommaa pelaajille ja antaa pelaajien keskittyä pelkästään olennaiseen ja välittää pelaajista. Kiitoksia tästä ja erittäin paljon tsemppiä alkavaa kautta. Kiitos.